Moi kaikille. Mä tulin taas YouTuben. Haha. Koska mä en tehnyt pitkään aikaa videoita, koska mun on pitänyt käydä koulua ja silleen. Niin tänään mulle tulee kavereita, joita te tuutte näkemään yhden uuden kaverin, joka tulee käymään. Se on semmonen pieni söpö. Se on ihan uusi. Mä näen odottaa, että ne tulee. Näin sisälle huoneeseen. Oho, hihi. Tosiaan mä oon se vanha kaveri, kuten tiedätte. Se saattaa olla joku mun kaveri. Jee, se on joku mun kaveri. Sisään. Tuleeko kukaan mulle? No ei oikeastaan. Mennään tonne sisälle vaan. Kop. Mä menen kyllä nyt. Mun mukuu. Kup. Kukatte siellä? Aika vaan bulldog. Tai on oikeastaan saa bulldog. Mutta ihan sama. Näin jopa naavitiini. Mä menen sen syntärille nyt. Mä menin tosiaan nyt sen synttärille. Mä en osaa kunnioilla puhua. Se on niin. Osa siellä. Okei, mä otan vaan meidän yllätysvierasta. Tosiaan, no mä menin vaan niille yötä sillain. Kop. Onko yllätysvieras? Onko? Ei, se on aivan takiva. No, mennä sisälle. Tunti myöhemmin. Mä tulin niin. Mä menen nyt sen synttäreille. No, silloin kyllä mä menen yötä, mutta sillä on myös synttärit. Mä menen sen synttäreille ja sille yötä. Ja kaikki me tullaan sille yötä ja synttäreille myös. Heippa! Yllätysvieras. No, tuu sisään. 2 tuntia myöhemmin. Erotaan kamera. Mä annan sille lahjaksi tänne. Täällä on sisällä semmonen vaaleanpunainen. Tää on nyt tommonen. Mä annan tää sille lahjaksi. Kop. Sisään. Miksi te mua näin paljon halaatte? Mä oon uusi. Mä jännittää. Mä oon tullut vasta tänne. Let's katsottiin. No, ei se mitään. Mä autetaan sua.
Oota, mulla tapahtuu. No. Oota. Niin, moi taas. Ups. No, mä annan sulle lähettän. Onko se? Wow, siellä on kokkia. Ei. Ei se oo sulle. Se piti antaa toiselle. Sillä ei ole synttärit. Siinä kuplia. Hieno. No, ei tarvi kiittää. Onhan se alkoi rummautuisen. Mä en oo tiedä vielä. Mutta kohta mulle tulee itku. Minä loukkasin sinua. Annetaan anteeksi. Anna anteeksi. Saat anteeksi. Kiva halata. Nui. No, mä toin sulle vähän yllätyksen. Tadaa! Kakku! Kakku! Mennään kaikki syömään. Kakku on syöty. Nukkumaan. Saanko mä nukkua sunkaan? Toki. Mennään nukkumaan. Hyvää yötä, kamut. No, mun pitäis nukkua sunkaan. Ei mun sun. Ja nukkuu sit yksin. Kannattais mun siirtyä näin. No, hyvää yötä kaikki. Hyvää yötä. 7 tuntia sitten. Mä menen takas sänkyyn. Matojan lähtee. En mä tiedä. Mä syön. Ja mä en vaikka keittaamaan. Jipi, jei, ai.
Eikö kukaan mun poika ole herännyt? Ei, oikea ei. Onneksi mun poika. Mä menen ylös. Ai heti. Mä voisin tulla tähän. Ei, mä menen tänne. Heippa! Se video oli tässä. Nähdään ensi kerralla.